Linja TPS on vetäytynyt, Kallio. Suoraan Manukalle. Ei olisi ollut Paanella tässä kohtaa mitään sanasia ja tuntuu, että maalikin heilahtaa taaksepäin, kun sinne hirteen pallo osuu. Hirmuinen tykki. Sitten Lehti. Kolehmainen pelaavat yhteen, Pennanen, Kuutsi jatkaa Pennaselle ja siinä on paikka muuttaa. Mutta saa pidettyä pallon hallussa. Hyvä syöttö lähtee. Olisi voinut ratkaista ensimmäisenä puoliskolla. Ei pysty tekemään. Ja nyt puolestaan Ropse. Uleseen, oli 4 Fernando Diabreu ja 3 Christian Ojola. Katsotaan Malukan yritys. Ei hullumpi laukaudella. Vypamme johtoon Maxim Vodinon Kuutsille vetopaikka ja pallo Kolehmainen, molemmat siis pohjoisesta kotoisin. Kolehmainen siirtyy sitten TPS. You hear? Maluka. Kuutsille vetopaikka ja pallo Kolehmainen, molemmat siis pohjoisesta kotoisin. Pääseekö vetopaikkaan? Äsken on pallo hallussaan. Maluka. Hyvä syöttö lähtee. Rähmönen. Kuutsi. Saame tulee takaa kontaktiin. Maluka ja Kolehmainen pelaavat yhteen. Pennanen. Kuutsi jatkaa Pennaselle. Ja siinä on paikka muuttaa. Vielä pudottaa sen taaksepäin Kolehmaiselle. Maluka on jättänyt hienosti Mäkiselle. Tässä on keskityspaikka. Emetin syöttö epäonnistuu ja menee Malukalle. Ketterä Etelä-Afrikkalainen pelaa hyvin.